Moi kaikille! Eli tää on mun ihan ensimmäinen video. Eli mä aion nyt alkaa tekemään YouTube-videoita. Sanokaa jos ne on aivan hirveet, koska sit mä muutan niitä. Eli voitte kommentoida tonne alas, että mä oon kattonut niin monta kaikkia tällaisia vlogivideoita ja vähän tällaisia kynsilakkavideoita. Kaikenlaista oikeesti. Mä oon jo kyllästynyt vähän niitä. Mä ajattelin nyt itse alkaa tekemään. Mä vähän mietin silleen, että oisko se hyvä idea. Kyllä mä sitten ajattelen, että no vois sitten kokeilla. Eli mä oon nyt laittanut jotain kynsitarpeita. Sori kun se kestää vaan aika vähän. Mut joillekinhan se on aika paljonkin. Mut kuitenkin, ja kun mä puhuisin niin hiljaa, tässä mun kamerassa se kuulosti paljon lujemmalta, mut tuolla YouTubessa ei kuulosta niin lujemmalta. Et antakaa anteeksi, siitä tuli vähän sellainen. Niin ja sit mulla on se kynsilakkaesittely. Mun mielestä se meni ihan hyvin, paitsi että mä en kerännyt esitellä kaikkia silleen niin kuin siinä alussa. Ja silleen, niin, että toivottavasti dikkaatte eli tykkäätte mun videoista. Ja tilatkaa, jos haluatte tilata. Ja silleen. Mä varmaan alan tekemään mun kaverin kanssa joku päivä video. Koska mä ollaan vähän ajateltu, me ollaan jo NS-harjoiteltu. Tai no ei nyt harjoiteltu, mutta ollaan yhden kerran koitettu, että miltä se tuntuu tehdä näitä videoita. Koska me haluttiin koittaa. Ei nyt olla harjoiteltu silleen, joo meillä on harjoiteltu kuukausi näitä videoita. Mutta kuitenkin huomenna on Bilsan kokeet. Tuolla on Bilsan kirja tossa. Ja mä oon 6. Mun nimi on Hanna, voin sanoa tässä alussa, mutta en ala jakelee sukunimia ja tällaista. Paitsi että mun nimi on tuolla. Mä olin niin tuolla, kun mä kirjaudun YouTubeen, niin mä laitan siihen mun koko nimen silleen Hannalainen. No nyt sekin tuli sitten sille. Mutta mä varmaan teen nyt tähän perään heti saman videon, kun mä oon mulla on niin tylsää. Pitää harjoitella kokeisiakin. Salkkaritkin alkaa suunnilleen 35 minuutin päästä. Joo, niin. No mä alan nyt laittaa tätä YouTubeen, tätä videoa. Niin näette tän sit siellä. Moro!